Sinne lähti keittiö nytten. Ei ole enää vanhaa pulaajan keittiötä tässä. On siinä kyllä aika pöheät tuota tapetit. No oikein tämmöistä kultatapettia. Huhhuh. Mitenköhän tämän saa irti? Toisaalta noiden kaappien takana se voi ollakin siellä, kun tuota tähän kohtaan tulee kaakelia, niin tuota joko sen levyttää tämän kohdan tai sitten hiotan niin tota tasaiseksi tämän seinän. Oi oi, elälamppu tipus siitä. Siinä on ne vaihtoehdot. Jos siinä vähän tekisi sitä työtä, niin ei tarvitsisi käyttää sitä viimeistä kyprokkilevyä. Sille voisi löytyä jotain järkevämpää käyttöä. Joo, tasotettavahan se on, kun tässä on nämä vanhat kaakelit, niin muuten se nousee tämän tason yläpuolelle. Et joo, se on pakko toi seinä puhdistaa nyt tapetista tosta kohtaa, mihin tulee toi kaakelointi. Muuten se kaakelin pysyminen on epävarmaa. Nämä mä säästin, nämä tuet. Nämä on just pirun näppäriä tämmöiseen tiskipöydän tukemiseen. Ne on nimittäin just oikeaan korkusiakin. Siinä vielä tiskipöytä toimii ihan hyvin. Sitä voi käyttää. Voi, mistä se nyt vuoti? On sit lähden lähtenyt tuolta liitosnäköjään irti. No, ei sinne paljon ole lorahtanut. Laitetaan sinne vähän rättiä kuivaamaan sitä. Putki, viemäriliitokset oli vähän lähtenyt pois paikoiltaan, kun sitä siinä on liikutella. Mä meinaan ton vanhan tiskipöydän vielä säilyttää. Se on just metrin levynä, että mulla on siihen sopiva allaskaappikin tuolla valmiina odottamassa asennusta. Ja en tiedä, tekisikö tähän nyt jonkun saarekkeen vai minkälän näköisen systeemin tähän nyt sitten tekiskään. Että täytyy vähän hetki aikaa funtsia ja käydä vaikka tuolla saunassa sillä väliin ja kehitellä näitä suunnitelmia. Tästä se alkaa rakentua. Liesi huuva tähän tulee. Silloinkin lyhyt matka tuohon noin. Tähän voisi kyllä muurata takan. Takan voisi kanssa tehdä. Siinä vähän pitäisi aukaista tuota hormia. Sekin on ihan mahdollista. Mutta jätetään se takanmuuraushomma nyt johonkin toiseen kertaan. Nyt tähän tehdään se asiallinen keittiö. Toi vanha lähti melkein ihan kuin itsestään siitä, että siinä ei paljon nokka ehtinyt kostua, kun se häipyy siitä.